No niin, oikein paljon tervetuloa tänne Home Hotel Jugendiin ja tänne FPTA, meidän kestävyysraportointi tämmöiseen, miksi tätä nyt kutsutaan, hybridiseminaari tilaisuuteen. Meillä on täällä paikan päällä noin 10 innokasta kuulijaa ja sitten siellä etänä on useampi. Tästä hotellista hieman alkuun. Home Hotel on meille uusin brändi, tuotiin tämä markkinoille viime keväänä. Tässä on se hauska yksityiskohta, että täällä aina sisältyy se päivällinen siihen huonehintaan, eli se on 6–8 ja tarjolla tuolla hotellien ravintolassa. Ja näiden hauska tämä juttu on siitä Home-nimestä johdettu, eli kodinomainen se ruoka. Täällä on kodinomainen tunnelma ja on tosi suosittuja nimenomaan liikematkustajien keskuudessa. Ja yksi meidän Strawberryn brändeistä. Ja meidän on tosi ilo hostata näitä kestävyysasioihin paneutuneita seminaareja meidän näissä taloissa, koska me ollaan myös yrityksenä erittäin tietoinen kaikista maailmantilanteesta ja siitä, mitä kaikkea meitä yrityksiltä nimenomaan vaaditaan, jotta tilanne edistyy, koska meidän hallitukset tällä hetkellä missään päin maailmaa ei siinä vauhdissa kykene reagoimaan, mitä nyt pitäisi. Nyt näyttää todella huolestuttavalta taas tilanne tuon lämpenemisen suhteen ja sitä täällä Suomessakaan, vaikka voisi kuvitella, että haluttaisiin, mutta ei haluta. Tämä arvomaailma, mikä meillä on, tulee sieltä omistajalta Petter Studarenilta, ja hän aina sanoo, että there's no business on a dead planet, ja siitä me noudatetaan. Mutta siirrytään sitten tähän, esittelinkö mä itseni? Mun nimi on Janne Engberg, ja mä oon täällä Strawberrylla aivan asiakaspäällikkönä. Sitten mennään varmaan ensimmäiseen aiheeseen. Siellä on kaikki valmiina. Tarja Finnairilta, sä voit esitellä itsesi ja ottaa shown. Mutta se vielä, hei tonne linjoille kaikille, niin mä oon koko ajan siellä chatissa mukana. Avatkaa se chat-osio siihen, laittakaa sinne kysymyksiä. Mä nostan sit niitä esiin aina, kun sille on sopiva hetki. Mutta Tarja, ole hyvä. Barry, saatiin taas tulla tänne. Kuuluu varmaan linjoillekin. Täällä ainakin kuuluu aika vahvasti. Kiitos. Tosiaankin olen Tarja Koski ja työskentelen Finnairin vastuullisuustiimissä ja edustan Finnairia tässä liikematkayhdistyksen vastuullisuustyöryhmässä. Ja olen täällä tämmöisenä hostina, haastattelijana, juontajana tämän tilaisuuden osalta. Meillä oli toukokuussa ehkä edellinen webinaari, missä käytiin läpi missä meillä oli paneeli, jossa käytiin läpi yleistä kestävyysraportoinnin kenttää ja mitä se vaatii, mitä se tarkoittaa matkahallinnolle. Ja tämä on nyt sitten osa 2, jossa koitetaan selventää sitä, että mitä on itse asiassa muuttunut siitä toukokuusta. Ja sitten sen jälkeen meillä on myöskin Hanselin puheenvuoro, mitä on toivottu. Niin osa 2, kestävyysraportointi ja sen vaikutukset matkahallintoon. Ja Saara, vahva selkä PwC:ltä, tulee ensin meille kertomaan, missä mennään, koska jonkun verran omnibus-sanaa on kuultu tuossa itse asiassa koko vuoden. Ja ehkä monelle on tullut sellainen käsitys, että kaikki on peruttu. Että kestävyysraportointi, kaikki siihen liittyvä regulaatio vedetään alas, mutta näinhän se ei itse asiassa ole. Siihen tulee pieniä muutoksia, mutta Saara, sä kerrot meille, että mitä ne on. Joo, kiitos. Joo, moi vaan kaikille munkin puolesta. Tosissaan hyvin kuuluu. No voisi sanoa, että kyllä me ollaan aika lailla kyllä tultu sitten omnibussin jyräämäksi tässä. Kaikkea ei olla otettu pois, mutta aika paljon on. Ja se klikkeri, oliko se täällä? Onko se tämän näköinen? Joo. Katsotaan, niin onnistunko mä tässä vaihtaa. Noin onnistumme sitäkin tekemään. Tässä olisi nyt niin kuin 3 asiaa, mitä mä ajattelin tuossa käydä läpi. Te olette itse sellaisessa etuoikeutetussa asemassa, että eilen on EFRAG julkaissut uudet ESRS-standardit, niin kuin simplifikoidut ESRS-standardit, ja me ollaan nyt niitä sitten tässä yhän yli koetettu ymmärtää.
ja ihan uusi materiaali, joten pahoittelen siitä, että en ole vielä kaikkea ehtinyt opetella ulkoa, joten joudun poikkeuksellisesti välillä vilkaisemaan tuonne slaideille, että mitä siellä oikein lukee. Mutta 3 asiaa. CSRD:hen tulevia muutoksia, no sitten jo tavallaan hallituksen esitys, jossa on jo tämä Stop the Clock-muutos viety ehdotukseksi kirjanpitolaki, joten se tulee muuttumaan, ja sitten tosissaan nämä ESRS-muutokset, jotka kaikki kiinnostaa. Me oltaisiin voitu itse asiassa aloittaa siitä Stop the Clockista, niin käydään mieluummin niin päin. Mä voin kertoa teille, mitä se Stop the Clock ja hallituksen esitys nyt oikein tarkoittaa. Eli tuossa tuli jo ensimmäinen aalto tätä omnibussia, jossa niin kun todettiin, että kun nyt piti aloittaa raportointi vuoden 2005 tiedoista vuonna 2025 tiedoista vuonna 2026, niin sitä myöhästytettiin sen takia, että todettiin, että kaikki yritykset EU:ssa ei ole valmiita. No suomalaiset yrityksethän olisivat olleet valmiita, olisivat olleet hyvin innokkaastikin raportoimassa näistä tiedoista, mutta se on nyt joka tapauksessa tulossa ja on hallituksen esitys jo siis annettu siitä kirjanpitolain muuttamisesta, ja näillä puheilla voidaan todeta, ettei 2025 vuoden tiedoissa tarvitse vielä raportoida 2026, ellei kuulu niihin suuriin pörssiyrityksiin, jotka joutuu raportoimaan jo vuoden 2024 tiedoista vuonna 2025. Eli se on niin kuin vaihe 1 omnibussissa. No sitten meillä tulee omnibussin vaihe 2, joka nyt siis on CSRD:hen nyt ehdotettu näitä parlamentissa näitä muutoksia. Nyt näyttäisi siltä, että näistä nämä muutokset ei nyt sitten enää hirveästi tule poikkeamaan. Eli kun meillä nyt on sitten tämä lykkäys Stop the Clock vuodelle 2027 asti, eli tällä hetkellä 2027 tiedoista pitäisi raportoida 28. Kaikki ne muut yritykset, jotka ei siis ole suuria pörssilistattuja yrityksiä, niin nyt sieltä sitten ne raja-arvot tulee muuttumaan. Eli jos tällä hetkellä suuryrityksen määritelmä EU:n tilinpäätösdirektiivin mukaan on, että jos yrityksellä 2/3 toteutuu, eli tase 25 miljoonaa, liikevaihto 50 miljoonaa ja henkilöstö jo 250 miljoonaa, niin on riittänyt, että 2/3 täyttyy, ja silloin on suuryrityksen tai täyttää suuryrityksen määritelmän. No nyt sitten tähän on CSRD-soveltamisalaan tehty muutoksia, että se 250 työntekijää ei ole tarpeeksi, vaan 1750 olisi nyt sitten se henkilömäärä, eli se tulee tiputtaa aika paljon sieltä yrityksiä pois, ja joidenkin arvioiden mukaan 90% niin kuin raportointivelvoitteista yritykset tippuu näiden rajojen jälkeen, 450 miljoonaa liikevaihtoa. Sinänsä tuo 450 miljoonaa on nyt sit linjassa yritysvastuudirektiivin kanssa, johon on myös ehdotettu tätä kyseistä raja-arvoa, mutta siellä taas sitten on työntekijämäärää nostettu 5000 henkilöön, eli sielläkin tippuu suurin osa pois. No sitten yksi, mikä on niin kuin mielenkiintoista, on nämä siirtymäsuunnitelmat, eli jos niitä on olemassa, niin ne pitää edelleenkin julkaista, mutta sitten taas siellä yritysvastuudirektiivin puolella, kun on aikaisemmin ollut vaatimukset tehdä siirtymäsuunnitelmia, niin ne tulee sieltä poistumaan, tai näyttää siltä, että tulee poistua, eli siirtymäsuunnitelmia ei tarvitse tehdä, mutta jos niitä on tehty, niin sitten pitää raportoida. No sama sitten arvoketjurajoihin, eli ja tässä nyt sitten kohta on puheenvuoro tuossa VSM:stä, niin se on sitten mielenkiintoinen suhteessa tähän seuraavaan kohtaan, eli jos on sitten tämmöisiä yrityksiä siellä arvoketjussa, jotka jää tämän CSRD-rajan alle, niin heiltä ei sitten saisi pyytää muita tietoja kuin mitä siinä VSM:ssä todetaan. Ja aloitusaika nyt näille muutoksille sitten on, että ekaksi meillä on Stop the Clock,
ja sitten kun se stop the clock päättyy, niin meille olisi tulossa nämä uudet raja-arvot, eli 2027 tietojen perusteella ne yritykset, jotka täyttää nämä arvot, niin joutuisi sitten raportoida vuoden 2028 aikana. No, tämä me käytiin läpi. No sitten ESRS-standardit, eli meillähän oli nyt se tilanne, että meillä on 1200 datapointtia, ja aikamoinen suo niissä ESRS-standardeissa, ja nyt sitten eilen julkistettiin EFRAGilta uudistukset. Piti olla yksinkertaistus, mutta kyllä sieltä on niinku paljon lähtenyt myös sitten ihan tärkeää dataa, mutta ehkä ne niinku pääperiaatteet, mitä siinä uudistuksessa on ollut, että julkaistaisiin niitä tietoja, jotka aidosti on hyödyllisiä sellaisen datan perusteella, jota niin kuin on helposti ja kätevästi saatavilla. Sinne on tuotu tämmöisiä oletuksia, eli saa käyttää ehkä enemmän oletuksia myöskin sieltä arvoketjusta, ei tarvitse kaivaa sitten niin paljon sitä dataa. Jossain oli luku, että 61% olisi vähentynyt ne datapisteet, eli aikamoinen muutos. No noihin perusperiaatteisiin on tullut muutoksia. Sitten ne standardit, niitä on pyritty niinku yksinkertaistamaan ja että ne olisi helpommin ymmärrettävissä. Nehän on tällä hetkellä aika niinku vaikeaselkoisia ja niitä saa tankata juristia, vaikka jos juristi, niin varmaan vielä kahta kauheammin. Näiden pitäisi toimia nyt sit paremmin noiden ISSP-standardien kanssa, ja silloin kun on niin kun mahdollista, niin tämmöisiä yhteisiä tietovaatimuksia on säilytetty. Ja parannuksia oikean riittävän esittämisen periaatteeseen, mitä se nyt sitten ikinä tarkoittaakaan. En ole ihan vielä varma siitä. No niin, mä pyysin mun traineita, että kun mä tiedän, että teitä kiinnostaa Scope 3 tiedot, niin nyt täytyy pikku disclaimer, että en ole ehtinyt edes itse tätä lukea, koska tämä on viimeisen tunnin aikana tänne laitettu, niin katsotaan mitä siellä on, ja vielä semmoinen disclaimer, että en pysty menemään nyt 100% varmuuteen siitä, että tämä tiedot myöskään pitää paikkaansa, joten tämmöinen niin kuin varaus tähän. Mutta rahoituslaitokset on näköjään nyt päätetty sitten vapauttaa velvollisuudesta julkistaa Scope 3-luokan 15 päästöintensiteettitavoitteidensa absoluuttisia arvoja. Okei. No en tiedä, se ei teitä ihan kauheasti kiinnosta. No raportoinnin rajausta on täsmennetty ja biogeenisten päästöjen raportoinnin laajuutta on supistettu. No se voi olla sitten jollekin kiinnostavaa. No sitten seuraavat askeleet, eli komissio ryhtyy nyt valmistelemaan tämmöistä delegoitua asetusta, jolla se ESR-standardi sitten pannaan virallisesti täytäntöön. Mutta niin kuin sanoisin, että nekin yritykset, jotka joutuu raportoimaan jo nytten, niin voivat sitten näihin EFRAGin niin kuin tietoihin luottaa siitä, mikä se delegoitu asetus tulee olemaan, ettei komissio siitä todennäköisesti hirveästi tule poikkeamaan. Mutta näin, tässä on tämmöinen aika lyhyt ja napakka. Jos teillä on jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin mielellään kommentoin, tai mä en tiedä, saadaanko me Langolta kysymyksiä tai kommentteja myöskin. Ei ole tullut nyt kysymyksiä. Sen muistutan tässä vielä kaikille, ketkä on täällä langoilla, että laittakaa tänne chattiin kysymyksiä, mutta tämä nauhoitetaan tämä koko juttu, saatte senkin jälkikäteen. Meillä on täällä Event Garden tarjoaa tähän tämän tekniikan ja tämän laadukkaan koko toteutuksen, niin saatte sitten jälkeenpäinkin tätä selattua sieltä. Mutta ei muuta, jatkakaa. No niin, katsotaan pystyykö mä vastaamaan. Pystyt ihan varmasti, mutta siis ehkä tästä, jos voisi vetää sellaisen yhteenvedon, että Euroopan unionin vaatima kestävyysraportointi jatkuu niille yrityksille, jotka on sitä raporttia jo aikaisemmin tehnyt, kuten esimerkiksi Finnair. Me ollaan jo raportoitu vuoden 2024 luvuista ja asioista vuonna 2025.
Se oli iso jumppa, mutta tänä vuonna se on tosi paljon helpompi. Meillä on nyt valmiit datalähteet, meillä on valmiit sapluunat, kuinka me raportoidaan, niin en lähde arvioimaan kuinka paljon helpompaa, mutta siis 10-kertaisesti Joo, vähintään. siis, kyllä. Eli kun se kerran tekee ja mielellään hyvin, niin sitten se on paljon helpompaa jatkaa jatkossa. Yeah. Mutta, eli isoilta yrityksiltä sitä vaaditaan myöskin tältä vuodelta ja sitten hiukan pienemmiltä tullaan vaatimaan vuodesta 2027. Ja nyt näistä uusista standardeista, niin varmaan ehkä tätä yleisöä saattaa kiinnostaa, että Scope 3 business-matkustuksen päästöt tulee edelleen raportoida. No ainakin nyt tämän perusteella, että nyt ei olla oikeasti ehditty käymään niitä niin huolella läpi, kun ne tosissaan vasta eilen julkistettiin. Mutta ainakaan tuossa nyt, mitä oli ehditty nappaamaan sieltä EFRAGin dokumenteista, niin ei näkynyt mitään tähän liittyvää, eli silloin se tarkoittaisi, että näin on, mutta nyt pikku disclaimerit tähän. Mutta se on pakko sanoa, että siis jopa tuossa niinku hallituksen esityksessä tästä Stop the Clock-esitykset, jolla sitä niinku nykyistäkin regiimiä olisi lykätty parilla vuoden, se on kuitenkin, niinku, mikä on aika poikkeuksellista, niin otettu kantaa siinä hallituksen esityksessä, että jos yritykset ovat jo esimerkiksi niinku harjoitelleet vuonna 2005 niin tehnyt tämmöisen harjoitusraportin, niin kuin moni yritys on tehnyt, niin mikään ei estä raportoimasta 2026 edelleen, vaikka tämä laki ei sitä velvoita, että se niin oikein nimenomaisesti täsmennetty siitä, että ei ole pakko niin kuin lopettaa tai saa raportoida vapaaehtoisesti, mikä on niin kuin sinänsä mielenkiintoinen kannanotto suomalaisilta lainsäätäjiltä. Että voidaanko lukea, että toivottaisiin kuitenkin, että yritykset Suomessa jatkaisi raportointia. Joo, ja ehkä viitaten siihen, mitä aikaisemmin sanoin, että kun se työ on kerran tehty, niin sitä ei niin kuin laitettaisi hyllylle. Niin, kyllä se menee vähän hukkaan muutenkin, kun se on nyt, niin kuin, ja siis se on juurikin noin, että kun se isoin työ on siinä tavallaan prosessien kuntoon saattamisessa, jotta sitä dataa sitten saadaan ja ymmärretään, mistä on dataa, mistä ei ole dataa. Jos ei ole dataa, niin mitä pitää tehdä, että sitä dataa saadaan. Niin kun sen työn on jo tehnyt, niin se olisi ihan mun mielestä jopa niin kuin sääli, että sitä ei sitten hyödyntäisi ja raportoisi edelleen. Mutta onko täällä muita kysymyksiä tai kommentteja? Jos ei. Ehkä ei, ollaan aikataulussakin. Kyllä. Seuraavaksi meillä on Ruotsin ja Tanskan liikematkayhdistysten toiminnanjohtajien eli paikallisten sarjen terveiset siitä, että miten tämä kestävyysraportointi on vaikuttanut heidän markkinoilla, miten he näkevät sen, mitä se on tuonut lisää. Ja Janne ja Ville ja muut tekniikassa siellä laittaa videot pyörimään. Kiitos. Hi Ville and good evening. This is Fredrik Hamelin from the Swedish Business Travel Association, SBTA. Thank you for giving me the question the other day when I met you about the CSRD and the VSME reporting and how it has affected the Swedish business travelers. And if not, what kind of change will we see in the near future? To be very honest, I think the Swedish companies were well prepared for the coming CSRD directive. And I also believe that there are some disappointment it didn't go through, as we are now ready to move into that next phase. The CSRD has mainly affected the companies on the inside, the planning, the policy writing, and the way the travel is set up. I believe that travelers have seen the effects of it. More rail, less aviation, more focus on sustainable fuel, selecting of hotels that have a good, clear reporting standard, and so on. I think that we are all looking at reducing our CO2 and also doing policies with CO2 budgets. But looking ahead, Ville, I believe that when we have a CSRD
implemented and it comes to play, travelers will be more cautious about their choices, travel policies will be tighter, easier to be followed up, and I will see that business travel will always seek to a low emission alternative. So the travelers will feel the acceleration, and I believe also that they are quite committed to do so when it comes to business travel. And this is again a shift in behavior and a shift of policy and a very important work for the travel managers of our companies. I hope that gave you a little bit of insight how we see it. I wish you a wonderful day ahead. Thank you. Hello, my name is Jens Sondergaard. I am the General Manager of the Danish Business Travel Association. Sustainability, a hot topic. In Denmark, amongst our buyers, there's quite a bit of talk about sustainability, but in reality, the CSRD, the Corporate Sustainability Reporting Directive, does not have a big effect in the majority of our member companies yet. I think it will come. It takes some time. It's also a matter of priorities, investments within our company. But at least I can say that amongst our travel managers, it does have some focus. They not always have the necessary, you could say, backup in the company, but it will change. It is gradually increasing. So yeah, wishing you all a very nice sustainability event. Take care. Bye bye. Siinä terveiset Ruotsista ja Tanskasta. Tuutko Ville mun kanssa tänne lavalle? Olitteko yllättyneitä, että oli noinkin erilaiset lähestymiset Ruotsissa ja Tanskassa? No kyllä mua ainakin yllätytti, että kuitenkin ollaan niin kuin periaatteessa samalta aaltopituudella ollut, niin että noinkin erovaiset, että Ruotsissa raportoidaan ja se on keskeistä ja Suomessa kanssa, mutta Tanskassa tehdään asiat sitten vähän tanskalaisittain näköjään. Kyllä Ruotsissa on ehkä suhtauduttu näihin, varsinkin lentämisen päästöihin aika kriittisesti jo pidempään, niin siellä ollaan ehkä vähän valveutuneempia. Mutta siirrytään seuraavaan aiheeseen. Ville Menevältä, haluatko esitellä itsesi? Joo, Ville Riihimäki Menevältä ja 10 vuotta sitten aloitin avainasiakaspäällikkönä ja 4 vuotta sitten tuli sitten lisätyönkuva vastuullisuudesta ja lähdin sitten siihen matkaan ja on ollut kyllä mielenkiintoista ja avartavaa ja koen, että se on myöskin tärkeää. Ja oikeastaan sitten, miksi siihen lähdettiin, oli se, että nähtiin se enemmänkin mahdollisuutena sitten olla osana arvoketjua, mistä Saara äsken juuri mainitsi. Ja sitä kautta saada myös uusia asiakkuuksia ja se on kyllä ollut toimivaa, että silloin oikeastaan aloitettiin 23 toi STF:n raportointi ja sitä kautta saatiin sitten STF-merkkiä, saatiin siitä hyötyä ja sitten nähtiin, että ESRS-tyylinen raportointi CSRD:hen, niin on meille kanssa etu olla edelläkävijänä asiassa ja aloitettiin siihen valmistautuminen silloin 23 loppuvuodesta. Mutta sitten kun siinä tuli muutos, niin päätettiin, että miksi me raportoidaan 150 datapointin kanssa, kun sitten tuli VSM, jossa sitten on kuitenkin paljon kevyempi ja oikeastaan meille sopiva. Että siinä on se 2 eri tasoa. Siinä on se basic-taso, jossa on 11 datapistettä ja sitten on siihen lisänä on sitten se laajennus, comprehensive. Ja Menevällä nähdään, että meidän tehtävä on kuitenkin 52 miljoonan liikevaihdolla niin raportoida sitten se laajemman kaavan mukaan. Eli se nyt sitten tehdään tämmöinen koeraportti vuodelta 2025 ja sitten taas 2026 ja sitten 2027 se on pakollinen. Mutta sitten suuri osa yrityksistä, ketä ollaan nyt sitten uusina saatu, varsinkin isoista, niin haluaa meiltä ne hiilijalanjäljet sitten heidän raportteihinsa juurikin liikematkustuksesta. Huomaatteko te, että me ollaan Villen kanssa tehty nämä kysymykset yhdessä, kun en mä ehtinyt Miksi te? Että CSRD pakollinen isoille
miksi te teette, vaikkei teidän ole pakko, niin siinähän tuli se vastaus siitä. Näette, että se on ihan kilpailuetu myöskin. On suuri etu ollut ja edelleenkin, kun sitten tehdään myös muita vastuullisuustekoja, mistä sitten on yhteistyössä hyötyä. Mistä tulee VSM? Voluntary Sustainability Reporting Model tai Standard vaihtelee for SMEs, eli pienille ja keskisuurille yrityksille tämmöinen standardi ja pelkistetympi, mutta tavallaan kassakattava sitten. Että monella pienyrityksellä ei kuitenkaan ole resursseja semmoisen ESRS:n kaltaiseen raportointiin, niin sitten VSM:hen löytyy työkaluja ja kohta voidaan katsoa semmoinen video, mitä me tullaan käyttämään ja että kuinka helppoa se itse raportin tekeminen voi olla. Markkinoilla on todella paljon eri työkaluja ja ehkä tässä se aikaa vievin on se datan kerääminen, mistä säkin äsken mainitsit, että ensimmäisenä vuonna siinä oli hirveästi työtä ja nyt sitten toisena vuonna siinä ei ollutkaan enää niin paljon työtä. Niin VSM:ssähän se on vähän sama, että sitten kun se järjestys on saatu kuntoon, niin sitten se on toisella kertaa paljon helpompaa. Ja voitko kertoa vielä noin niin kuin pääpiirteissä, että mitä asioita siinä pitää kertoa? No oikeastaan se, jos me katsotaan se video, niin se kertoo sen kaikista parhaiten. Okei. Katsotaan video ja jatketaan sen jälkeen. Janne, hit it. Oho. Are you running Nyt ollaan a spotlightissa. small or medium-sized enterprise? No. And do you think that all this reporting for you is too time-consuming and confusing? Well, this is to explain you how you can do it much easier. Because EGLA is made to help especially SMEs to make things easier and to make all the operations more profitable. And that's why we have created our own reporting tool based on EU and EFRAG requirements so that you can do the reporting as easy as possible. To start a presentation fast, this is our dashboard page. You see that some of the text is now in Finnish, but it's easy to change. You just scroll to language selection. At present, there's only Finnish and English, but other languages are coming. So we select English. You see that the headings are changed. And then you have possibility to see dashboards, manage stakeholders, or customize the branding. And you have possibility to do all kind of other things here. And you can select if it's manual or automatic. So you can integrate this to other systems as well. And you can use the manage button here. But let's go through the manual because most companies don't have advanced systems. So first you start by putting in the organization data. You can select if it's basic, if your clients or bigger companies you work for don't require more than basic module, you just select this. In our case, in our example, we have selected both basic and comprehensive. And then you just fill up the information here. And we have training and materials to explain how everything is done. Then the second point is environmental information. Again, environmental data. And you can see there is reporting month that you can change by drop-down menu, also the year, energy and emissions, B3, B4, air, water and soil pollution, water resources, B6, waste and circular economy, B7. And then you have also the C points here to be covered so that you can make the full report and save the data. Then you have the social data that we have put in different way because it's quite extensive. So there is points from B8 to B11 and C5 to C9. And when you save this, you just put all information in. You see that there is first B8, then B9, B10, B11, C5, C6 to C7,
C8 and C9, which probably doesn't cover many companies. And in here you also can go to the advisory link. And when you have changed, say this, you just save the governance responsibility information. And this is already partly made in the previous pages. So we just add the information and you save. And then you go to reports, select which report to use. You can make the basic report, comprehensive report like we have done here. Or if you want to use this tool to development, you can make it quarterly or even customize even by week if you want. So we select the VSME comprehensive report. You see that there is possibility to get different data. So when you click data available, it changes selected for report. And to make things fast, so not to waste your time, when you then do the reporting, you can see that you can select if you export as PDF, Excel, or CSV if you want to put it in some other database, the information you have collected, then you just decide what to do. And in this case, we decided to do the PDF report, and this example report looks like this. And this comes automatically based on the information. All the points are here, all the features that you have put in, you can see here. So this is quite a simple way to start the VSME reporting. When you are a small business, you don't probably have time or people who can do this so that it's done in a professional manner, but this tool is made to help you. So if you have interest, contact our local partners or egla@eglaglobal.net. Thank you for your time. Eli siellä on, jos valitsee sen laajemman raportoinnin, niin siellä on samalla lailla kuin CSRD:ssä niin ympäristö, sosiaalinen ja hallinto. Just näin. Ja jos nyt mietitään tästä matkahallinnon näkökulmasta, niin onko siellä jotain muuta dataa kuin päästöt, mitä pitäisi ymmärtää tästä raportoida? No tuossa sehän riippuu siitä, että kuinka laajasti haluaa raportoida. Että tällä hetkellähän kyse on vapaaehtoisesta, niin kuin nimikin sanoo, voluntary, mutta olen kuullut vahvaa huhua, että sana voluntary tulee poistumaan ja tilalle tulee jäämään sitten sama raportti, mutta se on vaan pakollinen sitten pienillä ja keskisuurille yrityksillä. Ehkä se on vielä huhua, mutta kuitenkin se, miksi VSME on järkevä työkalu, on se, että se kuitenkin sitten valmistautuu siihen tulevaan pakollisuuteen ja sitten se on erittäin yhteenkäyvä sitten, jos on arvoketjussa isompien yritysten kanssa, niin se on heille sitten helppo lisätä sinne heidän. Joo, ja niin kuin Saara meille kertoi, niin suuret yrityksethän saa sitten pienemmiltään kysyä jatkossa vaan näitä VSME-datapisteitä. Janne yrittää meille kertoa. Yksi kysymys tuli aktiiviselta yleisöltä. Kertoisitteko vielä, mikä on SME tai pienten ja keskisuurten yritysten määritelmä EU:n mukaan? Minkä kokoisille yrityksille VSME-raportointi on riittävä? Ehkä haluatko Saara kertoa sieltä? Joo, mä voin sanoa sen. Mä mainitsin tuossa sen suuryrityksen määritelmän siellä EU:n tilinpäätösdirektiivissä, niin siellä se on se 50 miljoonaa euroa liikevaihto, 25 miljoonaa euroa tase ja 250 henkilöä ja 2/3 kun täyttyy, ne on suuryritys ja kun menee sen alle, niin on pienyritys tai PK, pieni ja keskisuuri yritys ja niiden välisellä raja-arvolla tässä ei tainnut olla väliä. Anna tulla, Janne, sit lisäkysymyksiä. Tässä oli tätä vielä, että oli hyvä ottaa tähän väliin, kun tästä puhutaan nyt koko ajan, niin sitten on selkeä toi. Joo. Ja tässä videolla me nähtiin siis kivasti semmoinen yleiskatsaus, että mitä siellä kysytään, ja sitten kun sulla on kaikki se data valmiina, niin kuinka sen saa näppärästi raportoitua.
mutta sitä edeltää vielä se vaihe, että mistä se data tulee. Niin miten te sitä teitte? No me ei olla itse asiassa, mun piti tehdä se, mutta mä en ole vielä sitä saanut tehtyä. Meillä on nyt juuri tulossa, menevällä valmistuu ISO 9001 ja 14001, ja ne auditoidaan nyt 18. päivä joulukuuta, niin oikeastaan se tieto sieltä niin täydentyy aika helposti sitten tuohon raporttiin. Niin, kun sen datan on kerran kerännyt, niin sitten sehän on, sä tiedät mistä se löytyy se 10 kertaa nopeammin kuin silloin ekan kerran, kun sitä joutuu kaivamaan, ja sitten on ne työkalut, että se niin kuin nopeuttaa sitä toimintamallia sitten. Onko nämä isonumerot kaikille ihan selkeitä, että mitä nämä on? 9001 on anteeksi on laatustandardi ja 14001 on sitten ympäristö. Hyvä. Katsotaanpa, oltiinko me ajateltu jotakin muuta. Miten nyt sitten, kun te teette sitä VSM-raportointia, niin miten se auttaa teidän asiakasyrityksiä? Miten te ajattelitte tuoda ne datat? No toi on hyvä kysymys. Eli just olin Hampurissa ja siellä oli mahtavia tämmöisiä tilaisuuksia, missä oli paljon vastuullisuudesta tai kestävyydestä puheenvuoroja. Ja siellä oli vahvasti se datan tarkkuus. Eli siellä puhuttiin jopa, että näissä päästötarkkuuksissa saattaa olla niin kuin 1000-kertaisia eroja. Ja itse ollaan tähän niin kuin keskitytty ja meillä meni noin puoli vuotta, että me saatiin rakennettua semmoinen paikkaansa pitävä hiilijalanjälki meidän kuljetuksista. Ja se oli aika mielenkiintoinen polku, kun se ei mennyt ihan niin kuin olisi ajatellut, että auton valmistajilta saisi ne päästöt, niin ei mennyt silleen, että jouduttiin siihen ihan erilainen työkalu rakentamaan, mutta nyt se on valmis ja meidän tarkoitus on myöskin sitten kuluttajille tuoda se hiilijalanjälki jokaiseen kuittiin. Eli kuidissa on hinta ja sitten siinä on myöskin hiilijalanjälki. Pitäisi olla valmis tuotteen tammikuun aikana 2026, jolloin sitten ei tarvitse olla menevän yritysasiakas, mutta jos käyttää menevän taksia, niin sitten voi tallentaa se hiilijalanjäljen siltä osaltaan. No itse koen, että miksi se sitten tulee tarpeellisemmaksi, niin on se, Hampurissa kuulin paljon hiilibudjettista huhua, että isot yritykset miettivät hiilibudjetteja ja itselleni se oli vähän uusi konsepti, mutta sitten olin tapahtumassa muutama viikko sitten, jossa sitten ison suomalaisen yrityksen digitaalisuudesta vastaava johtaja sanoi, että heillä on 3 asiaa, mitkä on tärkeää. Ensimmäinen niin kuin liikematkustajalle oli easy access, digitalization ja sustainability. No sitten harmikseni aika loppui, niin kuin meilläkin kohta, olen nopea, ja sitten vetäsin häntä hihasta ja kysyin, että mitä tarkoitit sustainabilityllä, kun se on niin laaja. Niin hän sanoi, että heille on tulossa hiilibudjetti. Ja keskustelimme sitten aiheesta vähän enemmän ja se on sitten, että sulla on tietty määrä rahaa matkustukseen ja sitten sulla on tietty määrä päästöjä. Että siihen ollaan ehkä mahdollisesti menossa. Joo, ja varmasti osa yrityksistä, onko täällä paikalla joku yritys, joka jo soveltaa hiilibudjettia liikematkustukseen? Ei vielä. Eikä linjoillakaan. Hyvä. Noniin. Ei ole tullut kommenttia nyt toisin. Siinä on mahtava mahdollisuus jollakin olla edelläkävijä. Palaammeko aiheeseen keväällä? Tehdään näin. Hyvä. Kiitos Ville. Kiitos. Nyt sitten siirrymme seuraavaan ohjelmanumeroon, joka on Riikka Juuma Hanselilta tulee kertomaan meille, miten Hansel huomioi vastuullisuuden kilpailutuksissa nyt ja tulevaisuudessa. Ole hyvä. Meillä on tässä ihan mukavasti aikaa, eli sitten tosi mielellään vastailen myöskin
sekä linjojen päässä että sitten täällä salissa olevilta niin kysymyksiin. Sen verran pitää ihan tuossa niin kuin tosiaan oma esitykseni keskittyy pitkälti siihen, että miten vastuullisuus huomioidaan Hanselin kilpailutuksessa ja nyt sitten tietenkin erityisesti matkustusalaan liittyen. Mutta nyt kun päivän teema on sitten tämä kestävyysraportointi, niin sen verran ehkä tästä meidän omasta roolista ja miten tämän kestävyysraportoinnin näen. Me itse ollaan olen siis Hansel Oy:stä, jos se jäi sanomatta. Eli Hansel yhtiönä on sen koko luokan yritys, että me ei olla oikeastaan missään vaiheessa oltu niin kuin heti siinä vuosina niin kuin raportointivelvollisia sen aikaisemmankaan niin kuin mallin mukaisesti. Mutta mehän ollaan siis julkisomisteinen valtion ja kuntaliiton omistama yritys ja meillä on sitten omistajaohjausta tuolta VNK:n puolelta. Ja meidän omistajaohjauksen kautta sitten ollaan tänä vuonna tehty tämä DMA-kaksoisolennaisuusanalyysi, alkaa olemaan ihan loppusuoralla. Eli vaikkakin me vielä toistaiseksi raportoidaan GRI-standardin mukaisesti omasta vastuullisuudestamme, ollaan tehty sitä jo pitkään, niin myöskin tämä ESRS-maailma on kyllä nyt tässä tullut tämän vuoden aikana hyvin tutuksi, kun sitä DMAta on tehty, että aikamoinen harjoitus jo sekin. Mutta täytyy sanoa tässä kohtaa, nyt kun se harjoitus alkaa olemaan niin kuin loppusuoralla, me myös varmennetaan se itse DMA. Se ei ehkä ole ihan tavanomainen malli, mutta meille on ollut aina tärkeää, että meidän vastuullisuusraportti varmennetaan kokonaisuudessaan. Ja nyt sitten kun tehtiin tämä DMA tämmöisenä erillisenä harjoituksena, niin me haluttiin, että meillä on tähän myöskin sitten ulkopuolinen varmennus, ja nyt me ollaan siinä varmennusprosessissa sitten haastatteluissa ja käydään läpi sitä meidän niin kuin mallia. Ja näen kyllä, ihan niin kuin tässä on todenneet ne, jotka raportointia on tehnyt, niin kyllähän se niin kuin jossakin vaiheessa tuntui aikamoisen työläältä ja resurssia vievältä hommalta, mutta nyt sitten tässä vaiheessa, kun se alkaa tulemaan valmiiksi, niin huomaan, että esimerkiksi meidän keskustelut, varsinkin meidän isompien sopimustoimittajien kanssa, niin on aika paljon helpompia, kun puhutaan samaa kieltä. Eli mä näen, että senkin takia on niin kuin ollut tärkeää, että me ollaan myös yrityksenä ihan oikeasti niin kuin harjoiteltu se prosessi ja ymmärretty sitten, että mitä se tarkoittaa. Ja varmastikin niin kuin julkisissa hankinnoissa niin ei nyt ihan heti näe eikä me olla vaadittu tietyn standardin mukaista vastuullisuusraportointia, mutta se missä ne raportit tulee kyseeseen ja käyttöön, niin on sitten meidän sopimusseuranta, eli esimerkiksi kun me tehdään vaikkapa vastuullisuusauditointeja, nyt tässä tänäkin syksyn aikana on tehty 5 kappaletta, niin näissä yhteyksissä, kun pitää sitten todentaa jotain, meillä on ollut jotain sopimusvaatimuksia ja me pyydetään sitten todentamaan, niin kyllähän se on aika kätevää, kun sulla on se vastuullisuusraportti, johon sä oot niin kuin ne asiat jo miettinyt ja sä voit siinä auditointitilaisuudessa näyttää sieltä sun vastuullisuusraportilta, että miten ne asiat on. Sen sijaan, että sun pitää alkaa hirveästi kaivamaan ja keksimään, että mistä mä tämän materiaalin tuon. Niin sillä tavalla niin kuin näkisin, että se tulee niin kuin tällä tavalla vähän välillisesti sitten osaksi tätä niin kuin meidänkin vaatimuksia ja toimintaa, vaikka ei sinällään sitä niin kuin vaadittaisi. No meillä Hanselissa vastuullisuus on keskeinen yksi meidän strategiamme painopisteistä ja on ollut sitä jo pitkään. Meillä on ollut vastuullisuusryhmä toiminut yrityksessä pitkään. Olen itse ollut sen jäsen myös koko sen ajan, kun olen Hanselissa toiminut. Mikä nyt on uutta, niin on tämä mun nykyinen roolini, eli toimin vastuullisuusasiantuntijana. Olen aloittanut tuossa tämän vuoden keväällä tässä työssä ja nyt sitten, niin, kuten sanottu, niin DMA on vienyt paljon työaikaa, mutta tässä vastuullisuusohjelmaa sitten DMAn
DMAn pohjalta rakennetaan ja varmasti tulee näkymään sitten semmoisena tiettynä systematiikkana ja ehkä niin kuin pystytään entistä selkeämmin sitten niin kuin tuomaan esille niitä painopisteitä ja toivottavasti olemaan semmoisia vähän niin kuin pitkäjänteisiä myös siinä meidän tekemisessä niin kuin suhteessa meidän esimerkiksi sopimustoimittajiin päin, että meillä on sitten se niin kuin, tavallaan niin kuin omat suuntaviivat ja strategiat sillä tavalla selkeät ja ne on helppo kommunikoida. Mutta sehän ei ole, niin kuin meidän toiminnassahan keskeistä ei ole se, mitä me Hanselissa yrityksenä tehdään tai ajatellaan, vaan se että me niin kuin oman toiminnamme kautta oikeastaan edustetaan koko Suomen julkista sektoria, koska meidän asiakkaitahan potentiaalisesti on koko Suomen julkinen sektori, mukaan lukien kaikki kunnat, kaupungit, hyvinvointialueet, valtio-organisaatiot. Eli sitä kautta meidän niin kuin vastuullisuustyössä hirveän tärkeää on myöskin se, että me ollaan niin kuin koko ajan kartalla ja vähän niin kuin pulssilla siellä, että mitä ne meidän asiakkaat ajattelee. Meillä on hyvin monenlaisia asiakkaita, niin kuin tiedätte, ja esimerkiksi osa kaupungeista on todella kunnianhimoisia. Ja meidän pitää tietenkin, niin kuin, jotta me vastataan meidän asiakkaiden odotuksiin, niin meillä pitää tietenkin olla niin kuin se oma tavoitteisto sillä tavalla asetettu, että meidän niin kuin kautta tehdyt sopimukset sitten vastaa niitä asiakkaiden tarpeita myöskin. Eli tämmöinen tämä niin kuin meidän tausta. Me ollaan tehty tässä osana tätä DMA-prosessia sitten sidosryhmäkyselyä ja halusin nyt ihan tämän tämmöisen niin kuin koostenäkymän nostaa tähän. Eli tämä on tietenkin meille tosi tärkeä viesti, että kun me ollaan kysytty meidän sidosryhmiltä, että miten tärkeänä pidät sitä, että Hansel edistää vastuullisuusteemoja. Niin kuin katsotaan tuossa tumman sininen on erittäin tärkeä ja toi tuommoinen keskisininenkin on semmoinen hyvin tärkeä, niin kyllä siellä niin kuin vahvasti niitä odotuksia meidän vastuullisuustyöhön meidän asiakaskunnassa on. Ja erityisesti sitten toi meidän niin kuin, asiakkaiden osuus oli siellä sitten, niin kun 5 oli täydet, niin noin 4,65 oli asiakkaiden keskiarvo. Eli edelleen, jos niin kun välillä mietitään, että nämä keskustelut vähän sillä tavalla aaltoilleen, että nyt ei ehkä ole näissä vastuullisuusteemoissa se aallonharja, että jotkut muut teemat ehkä enemmän keskustelussa korostuu, mutta tämä kysely tehtiin tämän vuoden syyskuussa, eli kyllä edelleen meidän asiakkailla odotuksia on. Ja myöskin sitten aika vahvasti näyttäytyy se, että koetaan, että niihin omiin päätöksiin myös vaikuttaa vastuullisuus, mikä oli myös ihan mielenkiintoinen havainto. No, tässä pikkasen mä en tiedä, osalle on varmaan tutumpia, osalle vähemmän tuttu sitten tämä meidän julkisen hankinnan prosessi. Sehän on tosi säännelty ja hankintalain mukaisesti toimitaan, joka antaa sinne niin kuin sen tietyn toimintakehikon. Meillä on tietyt kohdat sitä meidän omaa prosessia, missä sitten vastuullisuus ikään kuin näkyy ja missä huomioidaan. Tämä prosessi kuvaa tällaista tyypillistä, kun yhteishankintaa meillä lähdetään valmistelemaan, niin siinä on aika mittava esiselvitysvaihe, missä sitten lähdetään tekemään riskianalyysiä ja arvioidaan sitä, että mitä vastuullisuustekijöitä tähän kyseiseen hankintaan liittyy ja mitä riskejä siihen liittyy, miten näitä asioita voitaisiin lähteä edistämään, mikä se markkinoiden tilanne, onko markkinat mennyt jotenkin eteenpäin näissä asioissa, onko siellä jotain semmoista prosessia, mitä me voitaisiin lähteä tukemaan tämän niin kuin yhteishankinnan kautta ja niin edelleen. Ja sitten ainahan meidän prosesseihin kuuluu markkinavuoropuhelu, eli ei lähdetä laittamaan sellaisia vaatimuksia, mistä ei oltaisi uusia vaatimuksia, mistä ei oltaisi niin kuin markkinoiden kanssa keskusteltu, vaan se on tietysti aina tärkeää sekä niin päin, että tietysti meidän tavoitteena on saada hyvin tarjouksia, eli ei tietenkään millään tavalla tarkoituksenmukaista lähteä laittamaan semmoisia yllärivaatimuksia sinne, että kaikki säikähtää, mutta myöskin niin päin, että kyllähän aika usein käy myös niin, että joskus asiat menee yhtäkkiä harppauksella eteenpäin ja me havaitaankin markkinavuoropuheluvaiheessa, että ahaa, että nyt ollaankin niin kuin näin paljon niin kuin pidemmällä tässä aiheessa kuin mitä vaikka 4-5 vuotta sitten aikaisempaa niin kuin
aikaisempaa hankintaa tehtäessä, eli se on niin kuin molemmin puolin. Ja tosiaan sitten no tietenkin tarjouspyyntöön sitten kytketään niin kuin lopulliset sopimusehdot ja vaatimukset, ja sitten toi niin kuin sopimuskauden aikainen seuranta, niin se on tärkeä osa tätä meidän työtä, ja varmasti tulee niin kuin jatkossa vielä niin kuin enemmänkin korostumaan. Tässä on tää on vähän tämmöinen mun tekemä dia, niin mä en ole kovin visuaalisissa työkaluissa, mutta mä nyt halusin tämän tuoda, kun tämä on niin uusinta nyt, siis niin uutta, että meidän viestintä ei ole ehtinyt tekemään tätä kauniiksi. Mutta kun puhuin siitä DMAsta, niin tosiaan ollaan nyt siinä vaiheessa, että ollaan ne meidän olennaiset vastuullisuusteemat sitten tunnistettu, ja myöskin sitten tällä dialla pyrin niin kuin näyttämään vähän esimerkinomaisesti, että mitkä meidän kategoriat sitten liittyy mihinkin vastuullisuusteemaan. Ja varmastikin niin kuin se, että nämä teemat tietysti, niin kun meillä on niin monenlaisia hankintoja, niin sitten se, että mitkä teemat missäkin korostuu, niin se vaihtelee, mutta että niin kun varmasti tulee näkymään sillä tavalla, että meidän vastuullisuusohjelmassa tietenkin lähdetään niin kun, rakentamaan tavoitteita sitten niin kuin erityisesti näihin teemoihin liittyen, ja se varmasti tulee sitten myös näkymään jollain aikataululla sitten myös meidän hankinnoissa. Meillä on täällä tosiaan noi tutut teemat: ilmastonmuutoksen hillintä, energiatehokkuus, kiertotalous, työolot arvoketjussa. Nämä on nyt tietysti niitä ESRS-teemoja, mitkä me ollaan tämän prosessin kautta poimittu kaikkein keskeisimmiksi, kuitenkin niin, että toki vähän niin kuin kaikki teemat voi hankintoihin liittyä, mutta nämä on nyt ne kaikkein keskeisimmät. Sen lisäksi, ja toki korruptioehkäisy on myös ESRS-teema, mutta sitten huoltovarmuus ja säästöt yhteiskunnalle, nämä on näitä niin sanottuja omia teemoja, joita voidaan sinne nostaa, ja nämä on niin kuin meidän kaltaiselle toimijalle niin keskeisiä, että me ollaan ne haluttu sinne nostaa. Että me nähdään, että taloudellisen vastuun näkökulmasta se, että meidän niin kuin hyvin ydintehtävä on tuottaa tälle yhteiskunnalle säästöjä, niin se on niin kuin myös vastuullisuusteko. Tässä teemoja, mitä me aina meidän yhteishankinnoissa käydään läpi, eli joka ikisessä yhteishankinnassa me tehdään tämmöinen vastuullisuusanalyysi. Tämä on ollut meillä jo useita vuosia käytössä, ja tämä nyt varmasti niin kuin näyttää sitä, että millä niin kuin laajuudella näitä asioita oikeasti mietitään. Että tietenkään kaikki teemat ei liity kaikkiin hankintoihin, mutta joka ikisessä yhteishankinnassa tämä on niin kuin osa sitä prosessia, että tämmöinen taulukko käydään läpi ja mietitään, että no liittyykö tämä, miten liittyy, mitä riskejä, miten tätä asiaa lähdettäisiin edistämään. Eli tämä on ihan tämmöinen työkalu, mikä meillä on käytössä, ja sitten siellä mietitään, että miten tätä kyseistä teemaa nyt sitten tässä hankinnassa voidaan lähteä edistämään, miten sitä voidaan seurata, miten sitä voidaan mittaroida sopimuskauden aikana ja niin edelleen. Eli tämä on mun mielestä tämä on semmoinen, mistä mä oon hirveän ylpeä, että meillä tämmöinen on. Mä en ole kauheasti muilla vastaavia, niin kuin tämmöisillä vastaavilla organisaatioilla kuin me, niin nähnyt, että tämä on ollut kiva näyttää esimerkiksi näille tanskalaisille, jotka tuossa oli äsken Joo. No sitten niitä mahdollisia vastuullisuuskriteereitä matkustuspalveluihin ja kilpailutuksiin. Tässä on 3 diaa ihan perinteisellä ESG-teemotuksella. Ja tämä ei tietenkään millään tavalla niin kuin tyhjentävä. Nämä on esimerkkejä, mitä voi olla, ei ole aina. Voi olla jotain muutakin. Näitä itse asiassa niin kuin pyrin nostamaan vähän sellaisia esimerkkejä, mitä meillä on jo ollutkin käytössä. Ja tietysti taas sitten, kun puhutaan ympäristövastuusta, niin me puhutaan niin monesta eri teemasta, mutta mä nostin tänne nyt, koska ne meidän painopisteet siellä erityisesti oli se ilmasto- ja kiertotalous, niin nostin niihin liittyviä vaatimuksia, mitä siellä voi olla. Ja nyt tietenkin taas sitten, kun puhutaan ilmastosta ja mietitään matkustusta, niin
niin taas kerran, että minkälaisesta matkustuksesta nyt on kyse ja minkälaisesta kokonaisuudesta mitä ollaan hankkimassa, mutta varmasti ihan tuttuja asioita teille, mitä siellä sitten voi tulla, mutta että hankinnoissa tyypillisesti lähdetään tämän tyyppisiä asioita sitten sinne niin kuin hakemaan niihin niin kuin käyttövoimaan liittyen. No päästöluokka nyt on ollut pitkään aika perusvaatimus. Lentoliikenteessä vaikkapa suorien lentoyhteyksien tarjonta. Ja ylipäänsä tämä, niin no tästä puhuttiinkin, päästöjen tekeminen asiakkaalle näkyväksi ja vähäpäästöisten vaihtoehtojen tarjoaminen, niin tämä on tietysti tärkeä. Ja myöskin ymmärtäen sen, mitä tässä jo vähän nostettiinkin, että se niin kuin, se, että ne raportoitavat päästöt on niin kuin yhteismitallisia, niin se on aina näissä se niin kuin haaste, ja se on tietenkin semmoinen, mutta tavallaan se on osa, mä näen, että se on osa tätä meidän niin kuin tietyllä tavalla tätä meidän ydinosaamista myöskin Hanselissa, koska tavallaan se on niin kuin mikä tahansa kriteeri, on todella paljon erilaisia asioita, joiden niin kuin keskenään vertailu on haastavaa, ja me ollaan oikeastaan erikoistuttu sitten miettimään niitä, että miten me tämä niin kuin kuvataan niin, että me pystytään vertaamaan omenaa ja päärynää keskenään ja toteamaan, että onko se näin vai näin. Eli tämä niin kuin, mutta totean vaan, että näinhän se on, että näissä on, ja joillakin aloilla on vielä niin kuin vieläkin hankalampaa sitten se, että mitä niin kuin monimuotoisimpiin palvelukokonaisuuksiin mennään, niin siellä on sitten jo niin paljon niitä eri päästölajeja, mitä pitäisi seurata, että se semmoinen niin kuin eksakti ja kuka laskee, miten laskee, mikä se elinkaari on, mikä siellä arvioidaan ja muuta, niin siinä on omat haasteensa, mutta niitä katsotaan sitten aina tapaus kerralla tietysti. Mutta että ehdottomasti semmoinen niin kuin tavallaan varmastikin kasvava, ja niin kuin osa meidän asiakkaista kyllä näitä raportteja kysyy, ja osa kysyy sen takia, että he itse raportoivat. Eli tämä on jo niin kuin nähty, että näitä kyllä tulee sit jonkin verran isommilta asiakkailta. Ja tosiaan sitä, että halutaan sitä asiakaskohtaista päästöjen raportointia. No sitten kiertotalousasiat taas kerran, mitä ollaan hankkimassa, totta kai tämmöinen majoituspalvelu vaikkapa, niin siellä on niinku tietyt, tai siihen liittyvät ravintolapalvelut ja muut, siellä on nämä tietyt teemat, jotka sitten tulee ja kuuluu sinne. Muita, mitä voi olla, voidaan arvostaa ympäristöhallintajärjestelmää. Meillä tyypillisesti ei ole semmoisia eksakteja standardivaatimuksia, asiakkailla kyllä sitten taas saattaa olla. Mutta ehkä tyypillisemmin on niin, että standardilla voidaan todentaa jotain vaatimusta. Että kun olemme näin vaatineet, niin se standardi riittää osoittamaan, että se vaatimus toteutuu. Voi olla erilaista koulutukseen liittyvää, lämmön, sähkön, veden kulutus, niin kuin tuossa Villen raportilla nähtiinkin, niin sen tapaisia asioita. Ravitsemussuositusten huomioiminen. Tästä me ollaan saatu itse asiassa palautetta ihan tässä vastikään. Minusta oli tosi kiva yhdessä tilaisuudessa. Nostettiin esille että Hanselin ravitsemussuositusten huomioimisen vaatimus on vienyt tosi paljon niin kuin kasvisruokailua eteenpäin. Eli vaikka niin kuin koska ne ravitsemussuositukset on tietynlaiset, että sit kun me vaaditaan niitä, niin me itse asiassa ohjataan niin kuin kulutusta tiettyyn suuntaan. Se oli mielenkiintoista. Ja sitten halusin nostaa myöskin tuon kansainvälisen liikematkayhdistyksen mallin tonne, eli ollaan pyydetty tällaisia selvityksiä. Tämmöiset kaikki on meille hirveän niin kuin kivoja työkaluja, että kun tällaisia niin kuin alalla tulee ja niitä voidaan sitten hyödyntää ja näin, että ei ole mitenkään tarkoituksenmukaista, että me alettaisiin keksimään jotain omia selvityksiä, jos alalla on joku malli, mitä niin kuin käytetään, ja sitä tietysti halutaan sitä tukea myöskin. No sitten sosiaalinen vastuullisuus. Meillä oli siellä ne arvoketjun työolot yhtenä olennaisena teemana tunnistettu, ja se, mitä se milläkin alalla sitten tarkoittaa niin vähän niin kuin eroaa, mutta tämän tyyppisessä niin kuin kotimaisessa palvelutuotannossa niin
tietysti voidaan pahimmillaan puhua sitä työperäistä hyväksikäytöstä. Kyllä me tunnetaan vaikkapa siivouspalveluiden keisit, jotka ihan julkisesti on ollut esillä, ja totta kai niin kuin ollaan sitten niin kuin sillä tavalla seurataan tilannetta ja pyritään siihen, että me tehdään niin kuin omissa sopimuksissa ne toimenpiteet, mitkä niin kuin on mahdollista, jotta tämmöistä ei tapahtuisi. Ja meillä on tähän liittyen sitten esimerkiksi Code of Conductia käytetään tällaisissa niin kuin pitkien toimitusketjujen hankintasopimuksissa, ja sitten meillä on luotu tämmöinen niin kuin paremmin tähän niin kotimaisen palvelutuotantoon sopiva eettinen toimintamalli, jota sitten käytetään silloin kun on niin kuin arvioitu, että on kyseessä riskitoimiala. Joo. No sitten meillä voi olla sosiaaliseen vastuullisuuteen liittyen aivan muita kysymyksiä, kuten hankinnoilla työllistäminen. Meillä on paljon niitä kunta-asiakkaita ja heitä kiinnostaa tämä kovasti. Eli semmoinen voi tulla siellä. Ja tietenkin ihan perusasiaa tälle alalle on esteettömyys, yhdenvertaisuus ja monimuotoisuus, johon liittyviä näkökulmia tyypillisesti löytyy. Ja sitten ylipäänsä tuommoista niin henkilöstön näistä teemoista henkilöstön kouluttaminen voi olla siellä. Ja sitten tuolla taloudellisen vastuun puolella tyypillisesti se on sitä taloudellisen suorituskykyyn liittyvää riskiluokituksen vaatimista. Ja myöskin PK-sektorin. Tämä on semmoinen niin kuin yksi julkisen hankinnan tavoite tietysti sitä PK-sektorin osallistumista edistää. Sitten minulla on vielä muutama dia seurannasta. Anna mennä. Joo, no niin, on tätä aikaa, että onko ok? Yes. Joo, ei ole enää kuin kaksi diaa, sitten päästään niihin kysymyksiin. Eli tosiaan aluksi vähän viittasinkin siihen, että miten se kestävyysraportti vaikka voi tulla niin kuin kyseeseen, ja sanoin, että tehdään auditointeja ja tarkastuksia. Tässä on vähän kuvattu sitä, että mitä ne meidän sopimuskauden aikaiset tarkastukset voi tarkoittaa. Eli semmoinen, mitä me jo käytetään, mutta mä ajattelen niin, että me tullaan lisäämään näiden itsearviointien määrää. Se on semmoinen aika niin kuin keveä työkalu varmistaa, ja se pystytään ulottamaan aika laajalle. Niin tämä on semmoinen mihin me ollaan luotu malli. Me tarkistetaan tiettyjä asioita, etenkin niissä sopimuksissa, missä meillä on se Code of Conduct siellä sopimusliitteenä. Ja tässä yhteydessä me saatetaan kysyä vaikkapa näitä standardeja tai erilaisia sitoumuksia ja sen kaltaisia. Eli vähän niin kuin kartoitetaan sitä, että mikä se niin kuin maturiteetti on, ja sitten toisaalta, jos meillä on ollut siellä vastuullisuuteen liittyviä vaatimuksia siellä sopimuksella, niin me tässä itsearvioinnissa kysytään niihin liittyviä kysymyksiä. Ja silloin me saadaan sitä tietoa siitä tilanteesta, ja sitten me pystytään tämmöisellä liikennevalomallilla vähän arvioimaan, että mihin meidän kannattaa niitä auditointeja sitten kohdentaa. Totta kai tarkastetaan dokumentaatiota ja käydään keskusteluja ja ihan normaaleja toimittajatapaamisia järjestetään. Ja sitten tosiaan voidaan tehdä näitä auditointeja. Eli tietyissä meidän hankinnoissa niin on tosiaan se auditointioikeus siellähän sopimuksella todettu, ja se voi tarkoittaa sitä, että me Hanselina tehdään se tai teetetään se, tai sitten meidän asiakkaat tekee osana omaa sopimustansa. Ja meillä on tosiaan nytten ollut muutaman vuoden ajan käytössä tämmöinen kansalliseen vastuullisuusauditointimanuaaliin perustuva vastuullisuusauditointimalli, eli me tehdään itse jonkin verran vastuullisuusauditointia ja pyritäänkin kasvattaa meidän osaamista tässä. Ja sen lisäksi meillä on sitten mahdollisuus tehdä tämmöisiä kolmannen osapuolen tekemiä vastuullisuusauditointeja. Nämä on tietenkin raskaita ja kalliita prosesseja, että niitä ei kovin usein tehdä, mutta se on meillä siellä mahdollista ja ollaan niitä kyllä tehty myöskin. Joo, tässä vielä viimeinen dia, eli tosiaan niin vuosittain tehdään näitä auditointeja ja on tehty. Tässä on niin kuin nyt ne, mihin me ollaan tehty, eli siivouspalveluihin, toimistokalusteisiin ja esitystekniikkaan. Ja nämä kaikki tarkoittaa sitä, että siellä on ollut sitten 5-10 yritystä kussakin sitten. 5-15 taitaa olla, joo, kussakin näissä
auditointikokonaisuudessa. Ja tosiaan niin kuin tarkoituksena on sitten selvittää se, että kuinka hyvin ne meidän sopimuksella asetetut vaatimukset sitten toteutuu ja ne velvoitteet sitten siellä ja saada semmoista objektiivista tilannekuvaa. Ja siinä on myöskin sitten semmoinen niin kuin kehitysajatus, että vähän niin kuin tällaisen huolellisuusvelvoitteen hengen mukaisesti lähtökohtana on se, että kun me tunnistetaan jotain puutteita, niin me lähdetään keskustelemaan korjaavista toimenpiteistä ja sovitaan niistä ja sovitaan seurannasta ja näin edelleen. Eli se on se tapa ja pyritäänkin siihen, että sen takia me tykätään oikeastaan tästä mallista, että me tehdään itse niitä auditointeja, koska sitten näen, että me päästään semmoiseen niin kuin keskusteluyhteyteen helpommin sitä kautta ja ollaan koettu, että meille uskalletaan sanoa, mitä ne todelliset niin kuin haasteet on. Ja me nähdään, että se on sitten niin kuin loppujen lopuksi kaikkein vaikuttavinta, että me päästään niin kuin aidosti keskustelemaan niistä haasteista ja miettimään yhdessä, että mitkä ne ratkaisut vois olla. Et ei ole mitenkään niin kuin tarkoituksenmukaista jotenkin, että me oltaisiin siellä niin kuin poliiseina, vaan että enemmänkin niin kuin sillä tavalla yhteisellä asialla, vaikka tietysti tehdään valvontaa samalla. Joo, ja tuossa oli tosiaan 3-vaiheisuus. Me voidaan tehdä myöskin sillä tavalla, että me tehdään niin kuin tämä niin sanottu toimistoauditointivaihe itse ja sitten me teetetään se tehdasauditointi tai kolmannen osapuolen auditointi sitten jonnekin, jos pitää jonnekin kauemmas lähteä. Näin. Mutta mielellään saa olla yhteydessä, jos tulee jälkikäteen mieleen, mutta nyt tässä kohtaa niin vastaa mielellään kysymyksiin, jos jotain nousee tai kommentteja. Kiitos. Natali Siivola Nordeasta ja mielenkiinnosta kysyisin semmoista, että jos teillä on alkamassa kilpailutus, niin onko se asiakkaan vapaasti päätettävissä, että millainen painoarvo on vastuullisuuskriteereillä vai onko teillä joku ohjeistus tai minimi, että sen pitää painaa minimissään vaikka 10% vaakakupissa tai näin? Joo. No, tietenkin niitä yhteishankintoja meillä on tosi paljon, että ei ole mitään semmoista, että aina näin. Aika tyypillistä on, että tietyt vastuullisuuteen liittyvät vaatimukset on niin sanotusti, ne voi olla soveltuvuusvaatimuksia niin kuin ehdottomina vaatimuksina, jolloin ne ei välttämättä ole sitten niitä niin kuin tavallaan pisteytettäviä teemoja, vaan tyypillisesti tietyt vaatimukset on sellaisia, että ne on niin kuin sitten ikään kuin siellä yhteishankinnan sopimuksen tasolla ja pakollisia kaikille. Mutta se, että niin totta kai tällaisessa meidän tapaisessa toiminnassa, kun me tehdään niin laajalle sektorille näitä niin kuin yhteishankintoja, että niin kuin sanoin, niin koko julkinen sektori on potentiaalisesti meidän niin kuin kaikkien sopimusten asiakkaita, niin totta kai meidän pitää niin kuin ajatella sit myös niiden eri asiakkaiden tarpeita, niin että tyypillisesti me ei niin kuin rajata sitä, me annetaan asiakkaalle, erityyppisille asiakkaille erilaisia mahdollisuuksia. Et mä näen, että se meidän niin kuin, keskeisin vaikutus on siinä, että me osataan mahdollisimman hyvin tarjota sille asiakkaalle, kertoa ensinnäkin, mitä ne riskit vaikka on ja mitä ne vaikutukset on ja tehdä se mahdollisimman helpoksi niiden vaatimusten niin kuin rakentaminen sinne sopimukseen. Mutta sitten se on kuitenkin asiakkaan sopimus, mitä siinä lähdetään hakemaan, niin totta kai se on sitten loppuviimein se valinta. Mutta niin kuin sanottu, niin ne, jotka on siellä, ne pakolliset vaatimukset, jotka on ollut siellä yhteishankinnan tasolla, niin nehän siellä aina sitten on. Eli niihin asiakas ei pysty sitä taas enää niin kuin tavallaan niitä vähentämään, että se on siellä sitten aina. Joo, kun mä ajattelen, että te olette kuitenkin semmoisessa asemassa, että teillä on myöskin mahdollisuus ja rooli tavallaan neuvoa ja opastaa ja kouluttaa kyllä. Ja näin, niin kun, koska välttämättä ne asiakkaat ei ole niin valveutuneita kyllä. Kuin te olette. Kyllä. Meillähän on myös kilpailutuspalveluita, eli osa asiakkaista sitten hyödyntää meidän palveluita myös niiden omien kilpailutusten tekemiseen. Se on tietenkin se kohta, missä meidän on helpompi sitten myöskin tarjota. Joo. Kiitos. Ei ole linjoilla tähän tullut vielä kysymyksiä, mutta ehdottomasti siellä
kotona tai toimistolla, niin laittakaa nyt tulemaan mielenkiintoisia asiantuntijoita. Voi mullekin toki, mutta Riikalle nyt etukädessä tässä kohtaa. Joo, kiitos Riikka. Oli siis todella mielenkiintoinen esitys. Mua kiinnostaa ehkä muitakin. Saadaanko me nämä materiaalit? Joo, totta kai. Joo, ne on itse asiassa jo lähetetty. Hyvä. Mainitsit tuossa, kun Natalin kysymykseen vastasit, että teillä on jotain tiettyjä pakollisia vastuullisuuteen liittyviä vaatimuksia, niin voitko antaa niistä esimerkkejä? Joo. No nyt toi mainittu Code of Conduct esimerkiksi, jos on esimerkiksi tämmöinen hankinta, missä meidän riskianalyysin mukaisesti on joko niin kuin, toimitusketjuun liittyviä riskejä tai sitten niin kuin siinä palveluntuotannossa nähdään, että on riskiala, niin se Code of Conduct on sellainen sopimusehto, joka on sitten tällä niin kuin yhteishankinnan tasolla oleva sopimusehto ja liite, että se olisi vaikka semmoinen tyypillinen, mikä on sitten niin kuin aina. Minkälaisia asioita siellä määritellään? No Code of Conduct, tämä on tämmöinen Supplier Code of Conduct, joka sitten kattaa pitkälti niin kuin tämmöisiä niin kuin toimitusketjun ihmisoikeusnäkökulmiin liittyviä, työntekijöiden oikeuksiin liittyviä asioita ja myöskin niin kuin ympäristönäkökulmia. Sitten jos on kyse vaikkapa ICT-puolen hankinnasta, niin sisällytetään sitten semmoinen konfliktimineraali niin kuin komponentti sinne vaatimuksiin, ja sitten ne tulee meillä sitten sopimusvaatimuksina sillä tavoin, että edellytetään vaikkapa riskienhallintaprosessia yritykseltä, edellytetään vastuullisuuspolitiikkaa ja sen julkistamista, edellytetään sitä, että yrityksellä on niin kuin henkilö, joka näistä niin kuin vastuullisuuskysymyksistä vastaa, ja se on niin kuin julkistettu, tämän tyyppisiä asioita. Siellä on, että ne on sitten uitui tavallaan niin kuin suoraan sinne sopimusehtoihin, ja niitä sitten esimerkiksi auditoinnissa tarkastellaan. Joo, mä voisin kysyä vielä, kun tuossa alussa oli tuosta DMAsta, että siellä on nyt tunnistettu esimerkiksi nyt sitten sosiaaliset arvoketjun työntekijöiden siivouspalvelu taisi olla siellä yhtenä, ja tuossa kerroitkin jo kivasti, että siellä kilpailutuksessa niin vaaditaan sitten jo Code of Conductia muiden hyväksymistä ja jotain niin kuin, lisäkomponentteja, mutta luuletko, että tuossa DMAsta nyt ui vielä sinne kilpailutuksiin jotain uusia vaatimuksia, konkreettisempia vielä vaatimuksia, jos mietitään vaikka tulevaa pakkotyöasetusta, jossa pitää niin kuin, on tavallaan velvollisuus osoittaa, että sitä pakkotyötä ei ole arvoketjussa käytetty, niin jollain tietyillä toimialoilla, otetaan nyt vaikka se siivous, kun se on tässä jo mainittu, niin näetkö, että sinne olisi tulossa vielä jotain vielä niin kuin tiukempia tai konkreettisempia vaatimuksia tai näyttövelvollisuuksia jo siinä niin kuin, tavallaan siinä vaiheessa, että onko kelpoinen osallistumaan siihen tai niin kuin soveltuvuusvaatimuksiin. Kyllä, joo. Hyvä kysymys ja aika monitasoinen. Yksi taso on se, että tietysti niin kuin tätä muuttuvaa sääntelyä niin pyritään koko ajan seuraamaan, ja sitä kyllä toimitaan niin monella eri alalla, niin sitä riittääkin sitten, jos otetaan sektorilainsäädäntökin mukaan, niin paljon tapahtuu. Ja toki niin kuin toi pakkotyöasetus yksi näistä monista, mikä sitten vaikuttaa tiettyihin meidän niin kuin hankinnan kategorioihin. Joo, siis no ehkä sille menemättä nyt ihan yksityiskohtiin nyt siinä niin kuin kyseisellä toimialalla, mutta niin kuin, jos meillä on tämä vaikka Code of Conduct siellä nyt sopimusliitteenä, niin ei se niin kuin siihen rajoitu. Eli jos on tunnistettu riskialasta, niin kyllä me sit aina niin kuin, kyllä siellä aina sit on niitä muitakin sopimusehtoja, mä annoin vain esimerkkinä ton, mutta että kyllä sitten mennään niin kuin tietyltä osin sitten aika niin kuin konkretiankin tasolle sitten siinä, että mitä edellytetään ja mitä selvitetään sitten etukäteen. Tietysti sitten paljolti on myöskin niin kuin, paljolti on niin, että asiat voi näyttää hyvältä paperilla ja sitten sopimuskauden aikana
tulee vaikkapa median kautta esille tai muuten asioita. Ja sitten meillä tietenkin on niin omat keinomme. Hyvä sopimus on tietenkin sellainen, joka mahdollistaa meillä sitten niin kuin niiden eri keinojen käyttämisen siinä, että miten me lähdetään sitten niitä esille tulleita ongelmia purkamaan. Että se on varmasti se semmoinen keskeinen, että vaikka me mitä tavallaan siinä niin kuin alkuvaiheen julkisessa hankinnassa ei tehdä samantyyppistä toimittajavalintaa kuin yksityisellä puolella. Se on niin paljon rajoitetumpi tavallaan se, että siinä tarkistetaan tietyt niin kuin vähän kuin määrämuotoiset asiat ja silloin se on tietenkin niin, että sinne voi jotakin jäädä sitten sinne tavallaan niin kuin näkemättä siinä kohtaa, mutta sitten kun niitä tulee esille, niin se on se sopimus, joka sitten toivottavasti mahdollistaa ne toimenpiteet. Ainakin toistaiseksi on näyttänyt siltä, että näin on ollut mahdollista. Kysy vaan, Janne. Täällä oli yksi hyvä tarkentava kysymys Sarilta. Kuka osaisi parhaiten avata lyhyesti ja ytimekkäästi DMA:n tai kaksoisolennaisuusanalyysin, mistä siinä on kysymys? Ole hyvä. Saara. Joo, kaksoisolennaisuusanalyysissä yrityksen pitää arvioida oma toimintaansa, riskit ja mahdollisuudet ja vaikutukset ja kaikki tavallaan toiminnot omasta toiminnostaan sieltä omasta arvoketjusta, eli se alkaa siitä, että sä ymmärrät sun arvoketjun, pohdit, ketkä ne on ne sun ylävirran niin kuin toimittajat ja toimittajien toimittajat ja sitten myöskin sinne alaspäin, mitkä ne on ne, joille sinä toimitat tai tarjoat palveluita ja mitkä ne on sitten ne vaikutukset siellä. Siinä DM:ssä arvioidaan ympäristövaikutuksia, mahdollisuuksia, riskejä, ihmisoikeus- tai sosiaalisia vaikutuksia, riskejä, sitten hallinnollisia vaikutuksia, riskejä ja mahdollisuuksia, eli IROT on nämä impact, risk and opportunities on se termi. Ja sitten niitä mietitään ympäristössä, siis siellä on ilmastonmuutoksen hillintä, kiertotalous, päästöt, luonnon monimuotoisuus, vesistöt ja se on niin kuin viisi eri standardia tai yläkategoriaa. Sitten ihmis- tai sosiaalisessa vastuullisuudessa on oma toiminto, toimitusketju, sitten tämmöiset niin kuin indigenous people, eli alkuperäiskansat, kiitos, ja sitten myöskin niin kuin asiakkaat ja loppukäyttäjät. Ja näistä kaikista arvioidaan, se ei ole vain niin kuin yhteen suuntaan se vaikutusarviointi, eli siinä arvioidaan, miten yritys vaikuttaa siihen näihin mahdollisiin riskeihin, ja sitten taas millaisia taloudellisia riskejä näistä voi tulla tälle yritykselle. Ja molempi suunta vaikuttaa sitten siihen, että nouseeko se sinne DMA-arviointi. Eli riittää, että vaikka ympäristöriskit, jolla yrityksellä on jollain alueella tehdas, jossa on odotettavissa sen verran kovat vesinousut, että se tehdas ei enää voi 10 vuoden päästä operoida, joten siinä on iso taloudellinen riski sille yritykselle, ja silloin se pitää niin kuin huomioida ja nostaa sinne vaikutuksia. Ja niitä arvioidaan lyhyellä, keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä. Ja sitten se tavallaan on ajateltu, että kun yritys raportoi taloudellisia tietoja, niin se ei anna riittävää tietoa sen yrityksen kuvasta, vaan sitten myöskin tarvitaan niitä kestävyydestä nousevia riskejä ja mahdollisuuksia ja vaikutuksia, jotta saa kokonaiskuvan sen yrityksen tilasta. Ja tämä on kestävyysraportoinnissa sellainen vaihe, mikä kannattaa tehdä hyvin, koska kaikki sen jälkeen perustuu sitten siihen. Oliko vielä kysymyksiä vai kiitetäänkö Riikkaa? Oli tosi kiinnostava esitys. Ja me ollaan nyt siis tämä vuosi 2025 tarvottu tässä raportoinnin viidakossa, ja tämä webinaari, hybriditilaisuus päättää nyt sarjan kestävyysraportoinnista. Ja ensi vuonna jatketaan. Meidän vastuullisuustyöryhmä jatkaa. Ja tarkoitus on nyt sitten pikkuhiljaa siirtyä sinne käytäntöön. Että miten voidaan liikematkustuksessa siirtyä kohti kestävämpiä, vastuullisempia käytäntöjä.
Ja GPTA mainittu, niin jatketaan sillä polulla, eli GPTAlla on tämmöinen Accelerator Challenge-niminen itsearviointi, työkalu tai ohjelma, jossa yritykset voi siis oman matkahallinnon vastuullisuutta arvioida erilaisin kriteerein, ja sitten sieltä saa arvosanan, ja voi katsoa, että kuinka itse vertautuu muihin, ja sitten tietysti jatkossa, että miten olen kehittynyt. Ja ajatuksena meillä on ainakin tässä vaiheessa, että lähdettäisiin ensin katsomaan, mitä on jo tehty. Tähän on 435 yritystä vastannut ja osallistunut, niin otettaisiin muutama esimerkkiyritys sieltä, ja katsotaan, että minkälainen se polku oli, ja sitten sen jälkeen voitaisiin yhdessä työstää niitä kyselyitä, eli kaikki halukkaat sitten pääsisivät osallistumaan. Ja nyt ei kannata ajatella, että no ei me voida osallistua, me ei ole vielä missään, niin siellä on asteikolla 1–5, niin tämän hetken maturiteetti on 1,5. Eli siellä niin kun jostain kaikki lähtee liikkeelle, ja sitten pikkuhiljaa siitä voi lähteä parantamaan. Niin tällaista olisi niin kuin keväälle suunnitteilla. Unohdinko mä, Ville, jotain? Hyvä. Kiitos. Joo, just näin. Ja ajattelin tässä vielä sanoa, että hei, lähestykää meitä, jos on ideoita siellä teillä niin kuin kotona tai täällä, mitä haluaisitte, että tästä asiasta käytäisiin läpi, kun emme välttämättä ymmärretä kaikkea nostaa sitten esille, niin se olisi todella hienoa sähköpostitse tai muuten. Mutta tässä vaiheessa kiitos Event Garden. Tämä laadukas tämmöinen hybridi ei onnistu ilman laadukasta ja hyvää teknistä tukea, jotka nopeasti ehtii reagoimaan kaikennäköisiin haasteisiin, mitä tulee. Kiitos Saara Vahvaselkä PwCltä. Kiitos Tarja. Taas kerran olet erittäin hyvä tässäkin työssä, niin varmasti saat uusia näitä tehtäviä meidän työryhmältä. Riikka Juuma Hanselilta todella mielenkiintoinen puheenvuoro, ja Ville Riihimäki menevältä, niin kiva oli kuulla niitä juttuja. Mutta kutsun teidät nyt meidän mingeliin, tähän jälkeen jatkuu tuossa kirjastossa, voitte jättää tavarat tänne, ja kiitos. Kiitos Janne, kiitos Strawberry. Aina me saadaan tulla, mahtavaa. Kiitos.